Hyvää iltaa tai mitä tahansa vuorokauden aikaa. Terveisiä Nurmijärveltä. Mulla on 2 tuntia aikaa pyöreillä, kun pitää täällä hoitaa eräs asia. Asiat menee niin, että kello 18-20 vapaata aikaa. Mutta kun fillari selkeä ja ajelemaan. Suunnilleen kuukauden päivät sitten meidän huusholliin muutti Bianchi Celeste alumiinirunkoinen maantiekilpapyörä. Minä en ole tämän pyörän varsinainen ensisijainen käyttäjä, mutta Satula tolppaa nostamalla tästä saadaan ihan sopivan kokoinen kulkinen meikäläisillekin. Kohteenani Kuhakosken vesiputous. Silleen katas kun saa litran mehukanisteri ynnä pannaa, niin tarkoituksena siis veivailla sinne. Ajattelin, jos siellä olisi mukava maisema, jotta voisimme siellä katsella tätä yksilöä hieman tarkemmin. Peilaten omiin pyöräilykokemuksista aina löytää kaikenlaisista välineistä hyviä ja huonoja puolia. Käyttäen pohjakokemuksena sitä, mitä aikaisemmin on tehnyt. Esimerkiksi kun itsellä on vahva teräsrunkoinen tausta. Kyllä mä heti huomaan, kun mulla on alumiinirunkoinen kulkupeli alla. Mä huomaan, että heti nostaessa autoa heittäessä kevyempi on todella. Ralehkia nopeammin mä saan tämän kiihtymään liikkeelle haluttuihin nopeuksiin. Sitten toisaalta kun on vaihtelevaa tiestön kuntoa, no niin kuin täällä vaikka, nämä ei ole mulle kovin tuttuja kulmia missä ajelen, mutta täällä on tästä hyvin monenlaista pyörätietä. Kyllä mä huomaan, että tämä aika vihaisesti tärräyttää aina missä epätasaisuuksia on. Siinä missä taas teräsrunko ikään kuin suodattaa ne kaikki iskut pois. No tuon tärryytyksen mä huomasin, kun yhden kaverin kanssa käytiin semmonen 30 kilsaa ajamassa. Hän testaili uusvanhaa maantiepyöränsä ja minä tätä. Huomasin, että enempi tärryyttää. Siinä mielessä teräs on parempi. Tämmöisissä esimerkiksi hakkaa todella häijysti. Mutta voi kuinka kepoisen ja pehmeän tuntuisesti tämä kuitenkin rullaa. Tästä mä tykkään. Tuntuu nopeammalta kuin ralehki. Vai onko se vain jalloista kiinni? Maantiekokemusta mulla ei tällä paljon olekaan vielä. Kokeilut ovat sijoittuneet hyvin paljon Helsingin ja sen ympäryskuntien kevyen liikenteen väylille. Kokonaiskeskinopeus 16,7. Täysiä ei voi paahtaa. Lähiöissä mitä ei kunnolla tunne käännökseltä, eikä tietenkään lähiöissä muutenkaan. Mopopojat on rassanneet ajokkeessa kuntoon. Varma kevään merkki. Kymppiä. Alamäen ajoviiman laannuttua pystyn kuulemaan vesiputouksen suhin. Varmaan itse putoosia vähän tonne alemmaksi. Jatketaanpa taivalta tonne lähemmäs vesiputousta. Sitten kun sitä ihailtu, niin otetaan vähän tuommoista lähempää näkökulmaa tähän Bianchiin.
ilmiselvästi jotain vanhoja rakennusten perustuksia nämä. Tiiliskiveä ja muuta näkyvillä aika runsain määrin. Oho! Tai siinä on ihan struktuuria ympärillä, mutta pitää varoa, ettei astu tuonne. Petollinen, jos ei tiedä. Kyllä siinä vettä on. Mukava luontokohde. Virtaava vesi on aina jees. Yleisemmän pitkän matkan pyöräilyaiheisen videosisällön mukana. Oheistuotteena. Sivutuotteena virtaavaa vettä. Tämä oli jotenkin semmonen tahkean tuntoinen tuo pyöräilysuorituksen aloitus. Mutta tässä just kun kymppi pamahti tuota pitempää reittiä pitkin tänne, kun tuli noita pienempiä teitä. Isontien vartta olisi tullut 5. Justiin kympin kohdalla alkoi tuntua, että hei, tämä on ihanaa. Ihanaa on myös silloin, kun tuntuu vähän tahkialta. Se täytyy huomioida. Todennäköisesti nautin touhuistani, koska olen pyöräilemässä. Ja siinä se on Bianchi Celeste. Katsotaanpa vähän speksejä. Tämä oli muistaakseni 20, 40 ja olisiko 53 tuo oli muistaakseni tuo vaakaputken mitta. Mulla on aika tarkka tämmönen 20 sentin mikrometrisysteemi tässä, millä mä voin mittailla pittuudet. Tuossa on 20, 40 ja olisiko 45 suunnilleen tuo pystyputki. Pykäliä sieltä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 2 edestä. Shimano-osia. Shimano Sora ja Shimano SG B52. Mikähän tuo pienempi? Se on pienempi. Tämä varmaan tämä ML3 Alloy Reparto Corse jotenkin viittaa tähän runkomateriaaliin. Jotain alumiiniin viittaavaa. Alloy 6061 Bianchi Engineered Heat Treated. Semmosta. Bianchi stemmiä löytyy. Joka paikassa on niin Bianchia. Sitten nämä on joku Shimano kahavasysteemit. Se mikä on erilaista, niin näissä on nämä peukalokytkimet. Tuosta naksautetaan peukalolla raskaammalle ja kahvalla sisäänpäin kääntäen kevyemmälle. Täällä taas kahvasta raskaammalle ja peukalosta keposemmalle. Shimano Ultegra jarrut. 28 millinen rengas on aika maksimi mitä tähän menee. Etuhaarukassa on pikkusen tuota clearancea enempi kuin mitä täällä. Tässä on siis nyt joku tommoset 28 milliset Spectra pistosuojatut maantiekumit. Mutta siis täällä mikä ongelma mä oon kohdannut. No itse asiassa tuollakin on kyllä silmämääräisesti katsottuna saman verran tilaa, mutta siis jos ajelee jossakin soralla, niin sitten tuohon koloon, mikä jää tuohon renkaan ja jarrulaitteen väliin, tuonne kehä, sinne kertyy aina kaikenlaista likaa, moskaa. Se alkaa sitten hinkkaahan tähän renkaaseen. Mä ihmettelin tänään tuossa, kun lähdin tälle lenkille, mikä siellä hinkkaa, niin katsotaanpa tarkemmin. Siis johonkin tuonne väliin oli mennyt pieni kivi. Se sieltä sitten omia aikoja lensi pois, mutta tuossa voi tulla vaikka vaaratilanteita, jos se hinkkailisi vaikka renkaan puhki. Onneksi ajoissa huomasin. Sitten täälläkin todella lähelle runkoa tulee tämä rengas, mutta siihen jää milli tai 2 tilaa väliin, niin eipä se siihen runkoon käy. Silti mielessä, pitäisikö tähän 2.5 gaattorit asentaa? Saisi vähän nimittäin tuntumaan, minkälaiselta se tuntuisi aina vähän tutummilla renkailla. Vaikka näissä vielä pintaa on vanhoissa renkaissa jäljellä, ihan ajettavassa kunnossa ovat.
Myyjähän mulle tiesi sanoa silloin, kun tätä möi, että kulumisen ja käytön jälkiä sitten on niinkö satulassa täällä näin. Ja pystyputken Bianchi-tekstissä, niin siinähän on kans elämisen jälki. Samaten kuin takahaarukassa saati tankoteippeisä. Myyjä sanoi, että hänellä oli siis tässä ollut randotikut, triathlonia ajellut. Sen takia tässä ei ole näitä teippauksia tämän pitemmälle tehty. Mä en ole varmaan tähän randotikkuja laittamassa ollenkaan. Syystä, että maantiepyöränä pysyykö. Minä laitan ne vaikka inseeraan. Pientä sivuvippaa mä en osaa kiekoissa huomaan. En ihan haitaksi asti. Mutta huomaa kyllä, että mittarissa on 6000 kilsaa ja pyörällä ikää ehkä 20 vuotta. Hyvästä kodista kotoisin ja hyvin pidetty. Elämisen jäljet on luonnollisia. Ne sallittakoon tämän ikäiselle pyörälle. 16 senttiä on tuota satula-toloppaa tuota putkesta kaivettu esiin, että minä tällä pystyy ajamaan. Ralehkia tämä ei voita, mutta tämä on aivan huippuvehe tämmöiseen hauskan pittoon, iltalenkkeilyyn. Puhelin soi juuri sopivalla hetkellä. Poistun hetkeksi. Onpas hyvää mehua. Jaha. Tänne täytyy joskus tulla myös pyöräilyseuran retkijaoston voimin keittelemään kahvia ja lohisoppaa ja makkaraa paistamaan. Sun sellaista. 1724. Koskenrannalla on 4 myllyä. Ahaa. 1902. Koskenrannalla on 3 vesivoimaa käyttävää rakennusta. Okei. Vesivoimarakennelmia. Siinä on vähän historiaa. Pyöräretkellä Kuhakoskella 1930-luvulla. Ai ai. Siitä semmonen 90 vuotta myöhemmin. Sama meno jatkuu. Nautinto pysyy harrastuksessa. Vuosisadasta tai 10 riippumatta. Ajellaanpas nyt ihan varsteksi tätä tie 132 sitten takaisin. Täällä on tämä vesiputouksen yläosa. Kyllä siinä puotusta tulee. Lenkille lähteensä voi tästä edespäin aina valkata, onko italo vai britti fiilis. Pyörävalinta sen mukaan. Lopuksi voisi sanoa tykkään. Kyllähän mä tulen teräsrunkoisen kuskina varmasti pitkälti pysymään. Tai ei alumiinisakaan mitään vikkaa. Italialaiset tekee hienoja pyöriä. Siispä hyvin todennäköisesti saatatte nähdä minua jossakin joskus ajelemassa alumiinirunkoista Bianchi Celesteä. Mitä tahansa mielen päälle kysyttävää, kommentoitavaa, kerrottavaa Bianchista, muista pyöristä, teräksestä, alumiinista, inseerasta tai kanjonista tai päivän säästä tai vuorokauden ajasta. Jatketaan tarinaa tuolla kommenttiosion puolella. Tämän videon pian päättyessä, kun hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua siitä, että
Sinä olet katsonut tämän alumiinirunkoisen videoblogin tekeleen Nurmijärven pitäjästä, Uudenmaan maakunnasta. Minä pian pakkaan kampsuni auto peräronttiin ja lähdetään jälleen Helsinkiin. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takku varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus Turtlesi tunnariin soidessa. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Matkamusaa.